Katsotaan tämä tilanne, ei puhuta mainoksesta, katsotaan tuleeko Jukurille maali. Joonas Kalliola pistää kiekon maaliin. Joonas Kalliola ei ensimmäisellä onnistu, mutta toisella onnistuu. Toni Jalo ja Joonas Kalliola pääsee 2-1. Jalo antaa Kalliolalle, Kalliola kiertää siinä Saarelan. Saarella saa ensimmäisen laukauksen patjan reunalla torjuttua, mutta on siinä sen verran aikaa Kalliolalla pistää tuo kakkoskiekko. Missä on Sportin pelaajat? Ei tule apuja. Ykkönen, kakkonen ja siellä on kiekko maalissa. Siinä vielä Sportin pelaajista Haverinen heittäytyy ja Haverinen on aika yksinäisenä tuolla maalivahdin kanssa. Haverinen koittaa vielä siinä saada mailaa väliin, mutta Joonas Kalliola pistää kiekon reppuun. Jukurit johtaa 1-0. Jukurilla tosiaan on puolustajia ja sanotaanko näitä kärkipään puolustajia tästä kokoonpanosta pois. Juuso Akkanen on pois, Pasi Järvinen on pois. Ja kiekko on maalissa, Laine pistää kiekon maaliin. Vai onko Forsström, joka ohjaa ton kiekon tuolta? Laine heittää ainakin maalin edustalle. Täällä lueteltiin noita Jukureiden puolustajia, ketä on pois. Keskitytään nyt täällä selostamossakin niihin, jotka kentällä on. Siellä on Mikko Laine, joka pistää tuonne. Ja onko siellä sitten, osuko Forströmin maalin edustalla, mutta Jukurit tekee ylivoimalla 2-0. Jos Jukureiden maalinteko on tällä kaudella ollut vähän väkinäistä kuin Miitta Sorvalin huumori, niin nyt on kiekko 2 kertaa mennyt reppuun. Sport vaihtoi maaliin Joonas Kuuselan. Sportilla paikka, Tade torjuu, tulee kakkoskiekko ja nyt kiekko on häkissä. Kiekko on häkissä, Tade torjuu ensimmäisen ja John Henry on tuo jenkkipeluri, pistää tuosta lähietäisyydeltä tuonne tolpan juurin ja Sport tekee maalin. Sport kaventaa, tässä nähdään, sieltä tulee Henry on laukoo. Ja kiekko toimitetaan uudestaan miehelle ja toinen laukaus tuonne tolpan juureen. Ja jatkotilanteessa Sport pääsi kaventamaan. Jenkkipeluri teki maalin, mutta Jukurit lisää johtoa ylivoimalla. Jukurit tekee ylivoimamaalin ja tuo Antti Uiton rangaistus sitten kostantuu kovalla tavalla. Jukurit pääsee tästä tälläämään. Ilkka Vaarasuo ampuu ja nyt on reppu tötteröllään siellä. Toni Jalo kiekon kanssa kulmassa, Vaarasuolle tulee vetopaikka, Ilkka Vaarasuo pamauttaa ja lopputuloksen näette täällä. Verkot venyvät Kalevan kankaalla ja tämä keltasininen meri iloitsee täällä toisessa päässä. Jupe Purolinna on ainakin tästä ottelusta pois, en tiedä siellä sitten ottelun alussa tuolla ihan alkuminuuteilla tuli Jupe Purolinna, tuliko keppiä käteen vai mikä, mutta joka tapauksessa Purolinna on tästä ottelusta ulkona, kun katsotaan tuo tilanne. Oho, ho, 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 ho. Jenkkipoika Andrion kilauttaa yläriman kautta plekseihin ja sieltä tulee uusi laukaus ja nyt ei mene yläriman kautta plekseihin, vaan nyt menee sinne riman alle. Kylläpäs on pojalla pyssy kohdallaan. John Andrion tekee maalin ylivoimalla. Sport kaventaa 3-2. Ensimmäinen oli kohdistuslaukaus. Raitin puolen peluri tästä kilautti tolppaan, mutta nyt sitten osoite on kohdallaan, pari napsua matalimmalle ja tuonne riman alle kalahtaa ylivoimalla. Sport tekee tässä maalin. John Henry on toinen reppu tänä iltana. Ja vahvaa pelaamista on täältä 91 syntyneeltä John Henry Onnilta. Mäkin Pentti Nöyrinen, Jesse Rotla ja Luustet on tuossa nyt tuo hyökkäysketju. Vaarasuo saa kiekko viivaan. Vaarasuo ampuu ja Vaarasuo ampuu maalin. Viivasta tällä Ilkka Vaarasuo ja kiskaisee illan toisen maalinsa. Nyt pelataan 5-5 vastaan. 100-0 aloitusvoitto taaksepäin. Ilkka Vaarasuo teki 3-1 maalin tuossa ensimmäisen erän lopussa. Nöyrinen voittaa aloituksen ja sieltä pelataan kiekko Vaarasuolle ja Vaarasuon tälli lähtee ja siinä on sen verran tavaraa Joonas Kuuselan edessä, että Kuusela ei kiekkoa näe ja Vaarallinen tekee Ilkka Vaarasuo vaarallinen biisi. Ilkka Vaarasuon maalibiisi täällä soi. Vaarasuo tekee illan toisen maalin. Pentti Nöyrinen aloitusvoitto siihen viereen. Jesse Rootla siirtää sivuun ja tästä lähtee Vaarasuon pommin. Ja tuonne hanskapuolen yläkulmaan uppoaa Jukurit 4-2. Lehtinen toimittaa kiekon eteenpäin. Ja nyt ollaan ne toisen päähän. Maalirustalla on aivan vapaana siellä Gröndahl, mutta Gröndahl ei kiekkoa saa. Ja nyt sen saa siinä keskialueella. Saa Halava ja Halava pistää kiekon maaliin 4-3. Nyt oli Jukureiden puolustuspää oli siellä jotenkin, oli miehet kateissa. Katsokaa tässä Halava. On iso reikä siinä Halavalla ja Halava saa tuosta kiekon ja pistää kiekon maaliin. Ja Gröndahl seisoi pitkän tovin tuolla Tade Kalaskin maalin edustalla.
pyytään kiekkoa. Nyt oli siellä merkit sekaisin ja Halava pistää kiekon. On siinä Tade Kalaskinen räpylän kautta tuo kiekko menee maaliin. Täällä Gröndahl oli pitkän aikaa, Jalo vilkaisee Gröndahlia, mutta siihen tulee Halava ja Halava saa kiekon ja siitä räpylän ja Patjan välistä peli 4-3. Saako Vaara suo sinne Rotlalle? Jesse Rotla rystyn nosto koittaa tyhjiä, mutta ei mene. Ja nyt 9 sekuntia Sporton alueella. Uitola kiekko, kiekko sen maalin eteen. Irtokiekko on Heikkinen. 5 sekuntia. Heikkinen ampuu ruuhkan ja kiekkohan on maalissa! Kiekkohan on maalissa! Heikkinen vetää sinne ruuhkaan ja onko siellä Kokkala vai meneekö suoraan Heikkisen heitosta? 2 sekuntia jää tauluun. Sport tulee tasoihin 4-4. Onpa dramatiikkaa. Täältä tulee Heikkinen, heittää tuolta vaan irtokiekon ja sieltä pomppujen kautta siellä on maalin edustalla, siellä on Kokkala, siellä on Laaksonen, mutta meneekö tuo Heikkisen heitto sitten suoraan maaliin? Kalevankangas hiljenee, 2 sekuntia on taulussa ja Sport on tullut 4-4. Rankkareille mennään. Halava. Mika Halava pääsee ampumaan rankkaria. Halava teki tuon Sportin 4-3 maalin ja raitin puolelle pelaaja. Halava ottaa hyvää vauhtia ja terävästi lähtee ja yrittää siellä rystylle viedä, mutta Tade Kalaski seuraa tuon tilanteen ja ottaa kiekon haltuunsa. Kopsauttaa vielä siinä Halavaa persauksille ja sanoo, että lykkä til. Tässä Halavalla terävä vauhti. Pien harhautus tuonne kämmen puolelle ja rystyveivi Tade Kalaski. Jesse Juntheikillä rankkareissa on ollut kikkaa tällä kaudella. Mitä löytyy Juntheikin kopasta nyt? Ainakin pehmeillä käsillä lähdetään liikkeelle ja kiekko käytetään terällä, mutta nostetaan tuonne muikkuverkkoihin. Kädet kävi pikku kikkaa ja terille, mutta sitten tuonne, oliko sitten siinä Kuuselan torjuntaa välissä tässä jalkakikat. Ja kyllä taitaa Kuuselan kilpeä olla siinä välissä ja sinne tuonne muikkuverkoihin mennään. Lassi Kokkala menee Sportin pelaajista ampumaan. Lassi Kokkala, leftin puolen kaveri, tulee keskeltä ja ampuu ja menee yli. Menee reippaasti yli. Hanskakäden ylös. Kokkala yrittää tuossa ampua, mutta taitaa mennä ihan suorilla yli. Sinne ei Tade Kalaskikaan tarvitse tuota torjua. Lassi Kokkala, keskeltä tullaan. Napakka laukaus. No osuu, kyllä taitaa osua sinne Tade Kalaskin hanskaan. Iivo Hokkanen, Taikuri Hokkanen on Jukureiden ampuja. Iippo Hokkanen. Ja Hokkanen ampuu päin Kuuselaa ja näin rankkarit on 0-0. 2 ampujaa. 33 John Henry on. Ja nyt mitataan tämä ukko. John Henry on. 2 upeaa maalia, raitin puolen peluri, ja nyt katsotaan, mistä puusta jenkkipoika on tehty. Jos Henry on pistää kiekon maaliin, Jukureilla on tasoittava. Jos Henry on epäonnistuu, niin jää siinä. Henry on veivaa ja pistää kiekon längistä sisään. John Henry on tällä hetkellä Sportin sankari numero 1. Mutta vielä sankaruutta on täällä jaossa. Raitin puolen jätkää pikkusen jarrua siinä. Kädet käy, Taden länget auki ja sinne pistetään kiekko maaliin. Joonas Kalliola on tiukan paikan edessä. Sport on tehnyt maalin ja nyt on Kalliolan pitää saada maali. Sitten homma jatkuu, jos Kalliola ei saa. Sport ottaa pisteen Kalliola. Ja Joonas Kuusela ottaa tuon rystynoston hanskaan. Ja näin voittolaukauksien jälkeen Sport ottaa täältä 4-5 voiton ja kyllä täytyy sanoa, että nyt on raskasta henkeä tuo Jukureilla, tuo ilman mitä hengittää. Hieno peli Jukureilta, valtava tuo ensimmäinen erä 3-1 johto ja sen jälkeen tämä joukkue näytti, mistä puusta on vaasalainen porukka tehty. Lähtökohta oli aika haastava tietyllä tavalla, että pitkä matka taas tänne tulla ja eilen pelattu kova peli ja se vähän näkyy ekassa erässä, että oltiin pikkasen liian passiivisia ja ei karvattu sillä lailla kuin olisi pitänyt, eli antaa voimakkaasti painetta Jukureiden pakeille, kun tiedettiin, että siellä on vähän vajausta sillä puolella. Toinen erä selkeästi meiltä parempi, saatiin koneita vähän käyntiin, viimeinen erä loistavan taistelujen jälkeen. Päästiin tasoihin 4-4 ja sitten voittolaukaus on aina semmoinen, että se voi päättyä kummalle tahansa. Ja
Mä oon erittäin ylpeä tuosta joukkueesta. Joukkue taisteli ja siellä löytyi iso sydäntä ja haluttiin ottaa se voitto tuossa noin ja saatiin se. Ja mä oon erittäin tyytyväinen koko viikkoon. Kova viikko taas takana ja 3 voittoa tältä viikolta, niin pitää olla tyytyväinen. Kiitos. Ja sen verran vielä, teillä oli kärkipään ratkaisupelejä ja sivussa tästä ottelusta, mutta sieltä löytyy sitten jenkkipoika Floridan lämmöstä saapunut Vaasaan. John Henry on hänen pelipanostaan aika vahva. Erittäin tyytyväinen hänen panokseensa ja tyylipuhdas rankkari vielä tuohon loppuun ja jakso puurtaa ennen kaikkea hyökkäyssuuntaan ja siellä suunnasta meillä on häneltä odotettavissakin tehoja ja on ihan tyytyväinen siihen. Ja me ollaan nyt kyllä kierrätetty paljon pelaajia tässä tammikuun aikana. Ollaan pyritty hakemaan tietynlaisia erilaisia koostumuksia siellä, ettei ne puuttumiset sillä lailla hetkauttanut meitä mihinkään suuntaan. Että joukkue tekee yhteisen päämäärän eteen hommia ja se näkyy jäällä tänään. Sitten vielä loppuun tuo maalivahdin vaihtunut 2-0 tilanteessa, niin oliko joukkueen herättely? No ainoastaan sitä, että harmittaa, että joutui herättelemään joukkuetta, että ei oltu ihan valmiita silloin heti alussa. Mutta pitää kyllä antaa tunnustus Jukureille, että tulivat erittäin voimakkaasti ottelu alkuun. Varmasti satsasivat siihen, kun tiesivät, että me ollaan eilen pelattu pitkä matsi Tutoa vastaan ja kovaa kamppailumatsia. Niin tulivat kyllä erittäin kovaa siihen, mutta onneksi selvittiin vähemmillä vaurilla, ettei mennyt 4-0 tai siihen, niin niin sitten päästiin vielä toisessa erässä hyvin pelin mukaan. Kiitos Pasi, onnittelut voitosta. Pendo, 4-5, vähän raskasta varmasti tuossa nyt tuo ilma hengittää, kun kalkkiviivoilla jälleen oltiin ja tikkari vietiin pois kädestä, mutta minkälaista ajatuksia sulla tuosta äsken nähdystä pelistä? Huippujoukkojen vastassa. Paljon hyviä pelaajia, hyvin valmennettu joukkoja, jos suotta siellä keulassa. Ja tiedettiin se, että meillä on tänään kova haaste ja lähdettiin teemalla, että jokaisen pitää pystyä venyä. Että jos vedetään ihan ok ilta, niin huonosti käy. Ja 3 sekunnin päähän päästiin ja ei onnistuttu hoitamaan sitä. Että toi loppu nyt pitää vaan hoitaa tylmiä. Ja se, jos meillä on tyhjää maaliin, niin 3 paikkaa laittaa sen 5-3 ja peli ohi, niin me säädetään kiekon kanssa ja ei hoideta sitä, niin sitä saa mitä tilaa. Mutta vähän toi 4 maalia annettiin, että puolustuspeli iso teema meille tälle päivälle, että puolustaa hyvin ja ennen kaikkea maali edustaa, niin ihan ei siinä onnistuttu, että tarvittiin 2 maalia antaa siitä maali edestä ja se olisi pitänyt pystyä hoitaa jämäkämmin sen maaliedusta. Ja sitten niin kuin Pasi tuossa sanoi, niin aloitettiin hyvin. Toinen erä vähän huono, vähän etäisyydet kasvaa, vähän bensa loppuu, vähän tippuu äijii siinä matkalla ja pakit kovilla, niin siinä vähän kun ne etäisyydet kasvaa, niin sitten se menee vähän hissiin. Mutta selvittiin se ja 3 oli mun mielestä ihan ok, siis ei meillä sillä lailla pelillisesti hätää. Tietenkin annettiin 4-3 maalia siitä sitten vastustaja innostui ja paino takas, mutta tämä olisi kyllä nyt pitänyt pystyä hoitaa. Tämä on nyt semmoinen peli, mikä nyt olisi pitänyt pystyä naulaa tuohon loppuun ja laittaa se kiekko tyhjiin ja 3 pistettä kotiopäin. Ei pystytty, mutta mä veikkaan, että nyt tuli kovaa oppia kantapään kautta. Kovaa oppia kantapään kautta 5-4 voittolaukauskilpailun jälkeen Vaasan Sportille. Kiitos Pasi, kiitos Sport, kiitos Pendo.